Lääkäriammatti oli minun lapsuuden haave ja tiesin, että minusta tulee lääkäri 13-vuotiaasta. Sitä olen ajatellut, lapsen haaveillut. En tiedä, mistä se on tullut, mutta minulla oli koko ajan semmoinen ajatus, että minusta tulee kirurgi. Kuopiossa minä olen valmistunut urologiksi. No mähän olin monessa sairaalassa. Mä olin Kouvolan aluesairaalassa ja olin HUSilla, Peijaksessa, lastenklinikalla, Meilahdessa. Olin Mikkelissä pitkään, vajaa 2 vuotta, itse asiassa yli 2 vuotta. Ja sitten mä kävin vielä TYKSissäkin Turussa yliopistollisessa sairaalassa. Kyllä on monessa paikassa olen kirurgialla. Tai kun mä olin kirurgian koulutuksessa, niin kävin siellä monessa sairaalassa. Mutta se erikoistumisen loppuvaiheen tein sitten Kuopiossa ja sieltä sitten sain erikoislääkärin paperit.